kiekkoa, mutta kiekko kumminkin IPK:lla. Laakkonen tuo siitä Hudekin ohi, ajaa maalille! Ja siellä se kiekko on ensimmäistä kertaa tänään! Todella röyhkeästi Laakkonen tuli laittaa pitkin, pisti Hudekin nippuun, toimitti kiekkoa maalille. Ja siellä se kiekko lopulta pitkä sen selän takana on. Ja eiköhän se teki enää ole tuota Niko Laakkonen itse. Kyllä, sieltä hän ampuu ja sieltä se vaan löytää tiensä Pitkäsen selän taakse. 12. Kangasmäki tuo alueelle, Hyypälle viivaan, hyppää ja sisään ampuu, Leskinen torjuu. No siellä tuli nopea kuitti, numero 41. Vanhanaikaisella Janne Väyrynen tasoittaa peliin. Noin minuutti IPK:n avausmaalista. Erittäin röyhkeästi siitä. Katsotaan. Siitä laukaus. Leskinen torjuu. Taisipa mennä epäonnisesti Galinin luistimen kautta maaliin, mutta neloskenttä puolustuksessa Kokkonen ja Auvinen. Mesikämmen ampuu sieltä, ampuu pahasti siihen maalin eteen ja nyt mennään kyllä puhelimeen. Katsotaanpa, nyt tulee ratkaisu ja kiekko keskelle. Näin minä vähän arvelinkin, että tämä on tuomariston ratkaisu ja maalin edestä, maalin läheltä tehdään ja nytkin kiekkoa toimitettiin maalille ja jonkun pelaajan jalan kauttahan se sinne meni. Jälleen paha paikka IPK-maalilla, siellä kiekko jälleen IPK-maalissa. Kylläpä nyt iiselmäläistä yleisöä ja IPK:ta viedään. Juuri kun pääsin sanomasta, toimita kiekkoa maalille. Niin toimitettiin kiekkoa maalille. Leskinen torjuu eteensä. IPK-puolustus ei pysty kiekkoa siivoamaan välimmille vesille, vaan sieltä numero... Onko 12? Aki Kangasmäki, kun siirtää Putkonen, Laakkonen, Galin ja Pälve. Väyrynen tuo kiekon alueelle, jättää Saloselle. Salonen kaventaa keskelle, ampuu, Leskinen torjuu, mutta niin kuin jo 3 kertaa aiemmin tänä iltana, Kioppa toimittaa kiekkoa maalille. Kiekko jää pyörimään maalin eteen, sitä ei saada siivottua sieltä pois. Ja näinpä numero 19, Emppu Pulliainen, siirtää vierasjoukkue Keopan jo 4-1 johtoon. IPK voittaa aloituksen, kiekossa Tolvanen, Virtanen kulmassa, Tolvanen Auviselle viivaan, Auvinen laukoo ja laukoo kiekon maaliin! Näinhän se homma käy! Taisinpa juuri mainita, että viimeiset hetket ovat siihen ja kyllä, ja näyttääpä siltä, että se olisi ollut Auvisen ensimmäinen meistismaali, koska siellä kiekkoakin talteen otettiin. Kiekko Tolvasella viivassa, Pälve ampuu rantella uudelleen, jälleen pelaajamuuri edessä. Aatu Hämäläinen, kiekko on karata Aatulta, ei karkkaa. Keskelle Tolvaselle, Tolvanen ei pääse ampumaan, siinä on hyvin kärkiukot Keopalta edessä ja näin. Näinpä se jää siihen kärkimiehen tuo IPK-laukaus ja kiekko Saloselle ja Salonen pistää kiekon nyt ratkaisevan tuntuisesti ja ratkaisevasti kyllä 5. kerran IPK-maaliin. Ottelu on täällä Iisalmessa 2-5.